No niin, tänään testaillaan kohtuullisen isoa 50 senttiä korkeaa 35 senttiä flakasialta olevaa kynttilää läpi porattua. Erikoisuutena tässä, mikä testikohteena on, ei nyt näy kameraa, mutta 2 ilmanottoaukkoa alhaalla, normaali yhden sijaan. Puu on kyllä niin iso, että todennäköisesti ihan järkeväkin valinta, mutta testailla. En ole tämmöstä kyseisen mallista aikaisemmin polttanut. Toinen kyllä kas mielenkiintoista katsoa, että kaukotaa tässä palailee pilkkimisen lomassa. Sytytyksessä käytetään tänään kaikista halpakaupoista ja rautakaupoista tuttuja sytytyspussia. Nää syttyy kyllä kun vähän tulta näyttää, mutta katsotaan lähteekö tämmönen isompikin puu. Sytytään se tästä päältä päin. Todennäköisesti se jossain vaiheessa tippuu tonne alas, mutta se ei haittaa, se on vaan hyvä asia. Mutta sytytään se nyt kuitenkin tuosta päältä, niin se siitä sitten todennäköisesti tipahtaa tonne alemmas. Ei mitään, katsotaan miten homma tapahtuu. Otetaan pussi, tämähän on joidenkin legendojen mukaan jotakin lentokonepetrolia tai jotakin muuta, eli se kyllä syttyy, niin katsotaan miten tää tästä lähtee. Vähän huonoillakin motonetin tikuilla, niin kohtuullisesti kyllä saa syttymään ja katsotaan nyt miten homma lähtee liikkeelle. Aluksi tuossa nyt lähinnä palaa toi pussi pois, mutta siitä se toivon mukaan sitten kohta sinnehän sitä alas lemahti ja toivotaan, että jotakin vielä jäi tuleenkin. Että sitten jos ei tällä lähde, niin allekirjoittanut vähän ongelmissa, koska jäällä nyt ei ole mitään muuta sytytysvälinettä mukana, mutta toivottavasti se tuosta päältä lähtee. Sen kun se tuosta päältä sytyttää, niin siinä on semmoinen, että se kyllä sitten palaa myös kauemmin, kun se tuli pikkuhiljaa siitä alaspäin sitten lähtee valumaan. Niin, että jos haluaa nopeammin saada valmista, niin laittaa se alhaalta päin syttyä, mutta mä nyt testasin huvin vuoksi tätä päältä syttymistä. Katsotaan, jatketaan jossain vaiheessa, pistää tauolle, niin katsotaan lähtikö tällä liikkeelle. Ja näköjään ei ole medianomi ammatilta, niin saa näitäkään. Siinä kävi niin kuin aavistelinkin, että se siitä pikkuhiljaa rojahti tuossa äsken. Tipahti toi sytytyspussin kun siinä on pussi palannut, niin se nyt sitten vähän alaspäin tuosta rojahti. Ja se nyt pikkuhiljaa, siitä kun se sitten, happeahan tuo ei vielä saa tuolta alapuolella, paitsi nyt. Nyt tässä kävi just sen niin kuin toivoinkin, että se nyt tosta sitten rojahti. Ainoa mikä tuolla nyt on puhasta jäätä alapuolella tässä mallissa, kun se on porattu suoraan läpi, että nyt vain toivomme, että tuli tarttuu ja se siitä lähtee. Ainakin se nyt siellä happea kyllä saa ja ylöspäin pyrkii. Tää on nyt pelkää, että se jää se sitten sammuttaa ton liekin tosta, mutta katsotaan miten tapahtuu. Ja siinä se lopputulos sitten on, eli tietenkin allekirjoittaneen vähän huonolla varustautumisella, mutta tuon mallin ongelma on kyllä se syttymisen kannalta, että sillä alapuolella, eli vaikka tuosta tiputtaa sytytyspussin tai muu, niin se siis esimerkiksi tällä jäällä, niin se tippuu tuohon jään päälle. Eli sinne pitäisi itse aina rakentaa joku alusta, minkä päällä se syttyy. Mä tuun tuon puun sytyttää vielä seuraavaksi, mä testaan semmoisia pitempiä sytyketikkuja, mitä tuun varmaan itsekin käyttää sitten omissa tuotteissa, niin sillä toi kyllä lähtee, mutta tietenkin harmi, että nyt tällä kertaa niin ei pilkkimiseen lomaa makkarat jäi paistamatta, että nyt sitten keskitytään aina itse olennaiseen, eli pilkkimiseen. Tuutte siis kyseisen puun näkemään myöhemminkin, eli se nyt ainakin mikä tuli testattua, niin sytytyspussi, tuommoinen aivan läpi porattu puu, ja sitten sanotaan, että kohtuu kaukana omista muista välineistä, niin ei ole mikään kovin hyvä yhdistelmä, eli siinä mielessä ei voi suositella. Tietenkin vähän täytyy ottaa allekirjoittaneenkin piikkiä. Sen olisi ehkä voinut sytyttää